nimeni on Anna. Emma, on aika herätä. Herätys, kullannuppu. Hyvä. Emmallahan on nälkä. On aika ruokkia hänet tuttipullolla. Hyvää ruokahalua. Emmalla onkin yleensä nälkä heräämisen jälkeen. Hei Anna ja Emma! Hei Risto! Tänään on urheilupäivä! Tulkaa niin vietetään se yhdessä! Kiitos kutsusta Risto! Haluatko mennä Emma? No totta kai! Nähdään pian! Tulemme perässä Risto! Vaihdetaan vaatteet! Tämä on urheiluasu. Juuri se, mitä tarvitsemme. Tennistossut sopivat hyvin. Emma Kulta, tule. Puetaan housut. Hyvä. Ja mukavat kengät. Emma, olet melkein valmis. Tässä on sinulle vielä laukku. Pidä laukusta kiinni, Emma. Pakataan laukku. Laitetaan mukaan tuttipullo. Ja ehdottomasti vesipullo, eikö niin? Emma, nyt olet valmis viettämään urheilupäivän ystäväsi Riston kanssa. Emma, olet valmis. Tule mukaan. Mä olen Emman kanssa valmiita! Tervetuloa urheilukilpailuihin! Minä olen tuomari. Tänään on luvassa kilpailuja eri urheilulajeissa. Voitte odottaa hienot palkinnot. Muun muassa kultapokaali. Ensimmäisenä on luvassa kilpajuoksu! Aloitetaan jo! Olen valmis. No niin, Emma. Onnea kilpailuun! Oletko valmis? Nopein voittakoon! Paikoillanne! Valmiit! Heep! Nähdään maalissa, Emma! Julistamme kilpajuoksun voittajaksi Riston! Voi Emma Kulta, miksi sinä itket? Tule tänne! Söpöliini, älä ota tätä niin tosissasi. Tärkeintä ei ole voittaa, vaan osallistua. Tässä on sinulle vähän vettä. Ole hyvä. Emma, mene nyt rohkeasti seuraavaan kilpailuun. Seuraavana on tunnelin läpi riemiminen. Hei Emma, minä olen Maija. Hei Maija, minä olen Emma. Anna kilpailuun Maija. Minä olen valmis. Minäkin olen valmis. Valmiina.
aloitetaan lämmittelystä. Oi! Oi! Ai! Oi! Noin! Mitalli kaikista nopeimmalle juoksijalle. Palkinto sarjassa. Katsojien suosikki. Onnittelut, Emma. Tiesin, että voitat. Järjestätkö sinäkin kilpailuja leluillesi? Tykkää videosta, seuraa kanavaani ja katso heti seuraava video. Näkemiin!